Peretsistä avdeling Lopetsjöresprogram medikti. Lähtöauto liikkeellä starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vaunulla liikkeelle 4 Cool Conclusion, sille vastaa 3 Helmat Seat ja sisällä 1 Wild Coltsin ja myöskin mukana kärkikamppailussa 1 Wild Coltsin puolustaa, 3 Helmat Seat hiilostaa ja 4 Cool Conclusion on myöskin tuossa kiihdytysporukassa mukana ja Helmat Seat hakee johtopaikan kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 1 Wild Coltsin johtavan kantaana 4 Cool Conclusion etenee toista rataa pitkin. 2 Toka on 3. sisällä, 4. sisällä, 6. MT Lara Croft ja sen rinnalla toisena toista rataa pitkin 7. Maryland Rose. Ja nyt vaatimaan johtopaikkaa 4 Cool Conclusion avauspuolikas 10,5. Ja 4 Cool Conclusion kärkeen, kun puolitoista kierrosta on matkaa maaliin. 3 Helmat Set seuraa sitä, 1 Wild Coltsin 3. sisällä, 2 Toka 4. sisällä, 5. sisällä, 6. MT Lara Croft, jonka tuntumassa toista rataa ensimmäisenä 7. Maryland Rose, sekin nyt sisäradalle. Näin 9. Elbert Schermer toista rataa ensimmäisenä, sitä seuraa 10. Moonlight Storm, ja tämän takana on lähdön selkeä suosikki 11. El Dirtyman. Se on kovaa vetäneestä kärjestä kaukana, mutta etusuoraan tullaan ja Cool Conclusionille 1000 metriä 14.0. 17.5 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 3 Helmut Set on johtama takana. Sitten runsaat 10 rakoa. 1 Wild Coltsin rinnalla on 9 Elbert Schermer, jota seuraa 10 Moonlight Storm. Tämän takana 11 El Dirtyman. Sen takana 12 Arnold Hamm ja 8 Dream and Hope toista rataa viimeisenä. Tallikaarteesta on 800 metriä matkaa maaliin. Sisärataa kolmantena 1 Wild Coltsin. Neljäntenä 2 Toka. Viidentenä 6 MT Lara Croft, 6.7 Maryland Rose, sisärataa viimeisenä 5 Amelie Frost. Viimeistä kertaa takasuoralleen 4 Cool Conclusion jatkaa kärjessä. 3 Helmut Set on johtaman kannoilla ja nyt on kirinsä aloittanut suosikki 11 El Dirtyman. 21 oli kolmas puolikas El Dirtymanin eteen kirissä 10 Moonlight Storm ja viimeiset 500 metriä käynnistyy. 4 Cool Conclusionkin lisää kärjessä vauhtia. 3 Helmut Set on muutaman metrin päässä. 9 Elbert Schermer on sen rinnalla, mutta ei ole enää vetoa sen menossa. 10 Moonlight Storm etenee johtavan tuntumaan ja 11 El Dirtyman jyskyttää kolmatta. Sen perässä on kirissä 6 MT Lara Croft. Kaadutaan loppusuoralle ja 3 rinnan tullaan. 4 Cool Conclusion, 10 Moonlight Storm ja 11 El Dirtyman on saanut dieselinsä käyntiin ja jyrää kärkeen kun 100 metriä matkaa maaliin. Näin suosikki johtoon kun 50 metriä matkaa maaliin. Ulkoa kirii vahvasti 6 MT Lara Croft. Se kirii kakkoskamppailun numeron 10 Moonlight Storm kanssa, ykkönen on 11 El Dirtyman. Yhdeksännessä lähdössä viimeinen puolikas aikaan 15.0, siis femtometer 15.0. Ja näin on kilpailut Vermon tämän keskiviikkon sitten Toto 65 ravien osalta päättyneet. Oikein paljon kiitoksia seurasta niin paikalla olleille kuin sähköisten medioiden kautta raveja myöskin seuranneille. Vermossa jatketaan viikon kuluttua keskiviikkoina. Silloinkin pelataan Toto 65 Jackpotista. Suomen hevosten Tammatähti ja Veho Mercedes-Benz ohjastaa kilpailevat illan nimisarjat. Valmentajille tiedoksi ilmoittautuminen päättyy huomenna torstaina 9:00. Yhdeksännen lähdön voittajaksi vahvistetaan 11 El Dirtyman, Ikka Nurmunen kilometriaika 15.9. Kärkikaksikko oli alkumatkasta karussa, mutta niinhän se sitten kävi niin kuin monta kertaa, että kenttä kääntyi. Mitä Siikka, olit tyytyväinen tuohon teidän juoksuun kolmannesta parissa ulkona? Oikein tyytyväinen oli, että lähdettiin rauhassa ja katteltiin vaan, ajateltiin jo etukäteen, että mä koitan sitten lopussa, että annetaan kärjen tehdä mitä ne tykkää alussa. Ja siinä sen verran, kun ehit kärjen touhuja havaita, niin ne taisi tehdä vissiin just niin kuin teille passasi. Kyllä ne teki,
että niillä vähän avaus venyi, niin kyllä koko ajan luutin hevoseen, että kyllä se kerkii tuoltakin. No, miten kuvailet loppukirjaa ja loppusuorakamppailua? Oikein hyvä hevonen oli kyllä, että oli aika innokas tuossa kirivaiheessa ja korvat jäi kiinni ja laput vetämättä, että kyllä se helposti voitti. Entäpä sitten hevosen vire ja esitykset, tuntuuko, että se vaan petraa tarttien myötä vai onko siinä minkäännäköistä, väsyykö tämmöinen nyt esite tarttien myötä? Ei, tämä nyt ole väsynyt, että piettiin pikkuhuili tuossa ja ruvetaan nyt ajamaan tiiviimmin kilpaa joulukuun, että sillä oli hyviä lähtöjä paljon, niin sillä piettiin pikkuhuili. No niin, no, mutta tästä kelpaa kyllä varmasti suunnistaa seuraavinkin tehtäviin. Oikein paljon onnea. Kiitos paljon. Ja näin voittajakehän saapuu 9. lähdön Toto 6-5 pelin Toto 4 peliä päivän duon päätöskohteiden voittaja. Myöskin Troikka-lähdön ja mahdollisuuksien hevonen lähdön voittanut 11. El Dötimän ohjaksi Saniikka Nurmonen. Elina Laakkonen valmentaa EMP Invest Oyn Astolasta, omistaa ja on myöskin kasvattanut hevosen. Voittotulos 15-9, oikein lämpimät onnittelut. El Dötimänin hoitaja on Mari Koikkalainen. Ja El Dötimänin voittajakehässä onnittelemassa SRV Rakennus Tapiolan työmaalta Ville Väänänen, Timo Salo, Esa Alalantela ja Niko Jalonen. Ja tässä vielä kunniakierrokselle ravit päättäneen 9. lähdön voittajavaljakkoon 11 El Dötimän ja Iikka Nurmonen. Tuloerityisesti lähdössä 9 kuuluu 11 El Dötimän, 6 MT Lara Croft, 10 Moonlight Storm, 11 6 TU Onyx Field Anymore. Toto-tulokset lähdöstä 9. Voittaja 11 El Dötimän Iikka Nurmonen kertomalla 1.83. Siellä kertoimet 1.23, 8.35 ja 2.26. Päivän duvossa kerroin 3.18, vaihto siinä 11 587 euroa.